Hyvät ystävät, tervetuloa mukaan Lähi-Itä tänään -ohjelmaan. Olet TV7 kanavalla ja minä, Kari O. Niemi, toimin tämän ohjelman juontajana ja toivotan sinut sydämellisesti tervetulleeksi tähän iltahetkeen pohtimaan yhdessä meidän kanssamme mielenkiintoisia aiheita ja teemoja Israeliin ja Lähi-Itään liittyen. Katso, hän joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Tämä psalmin kirjoittajan kohta on meidän otsikkomme tälle illalle. Ja tuosta on tietysti hyvä ponnistaa näihin hyvinkin mielenkiintoisiin ja vakaviin aiheisiin tietäen, että Israelin Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, kuitenkin pitää huolta omasta kansastaan ja kaikista asioista, mitä tässä maaplaneetalla tapahtuu. Tänään panelistien joukossa Martti Ojares, Pekka Sartola, Varpu Haavisto ja Imad Garaisi. Myöhemmässä vaiheessa tulen esittelemään heidät vielä hieman tarkemmin. Musiikissa Suvi Lehtonen Gräsbeck ja Folke Gräsbeck. Aina välillä sitten saamme näitä musiikkiesityksiä kuunnella ja ihailla näiden aiheiden keskustelujen lomassa. Otamme myöskin yhteyden Israeliin pariin otteeseen. Soitamme sinne TV7 toimittaja Jonathan Hessenille ja myöskin Nasaretissa asuvalle pastorille Salim Shalasille ja kuulemme sitten heidän tuoreita live-mietteitä tietyistä teemoista, joita heidän kanssaan sitten keskustelemme, joten varsin mielenkiintoinen iltapuhde on tulossa. Kannattaa pysyä kaiken iltaa kanavalla. Myöskin te, hyvät katsojat, pääsette mukaan tähän ohjelmaan. Hieman myöhemmin kerromme numeron, johon voitte soittaa ja kertoa sitten omat kysymyksenne, joita sitten pohdimme hieman myöhemmin tämän illan kuluessa. Samalla kun käsittelemme näitä Israeliin ja Lähi-Itään liittyviä teemoja, niin myöskin keräämme varoja tiettyyn hyvin tärkeään ja olennaiseen tarkoitukseen, ja tästäkin kuulette sitten lisää hieman myöhemmin. Mutta tervetuloa vielä kerran lämpimästi, sydänlämpöisesti tähän Lähi-Itä tänään -ohjelmaan, joka nyt 8:00 on alkanut ja jatkuu pitkin iltaa. Tuossa 9 maissa katselemme sitten totuttuun tyyliin myöskin Israel-uutiset ja sen jälkeen sitten iltamme jatkuu, joten sydämellisesti vielä kerran tervetuloa. Ja nyt katsomme sitten ensimmäisen videon, joita näemme tämän illan aikana kaiken kaikkiaan 4 kappaletta, jotka käsittelevät tätä Lähi-Itä-teemaa. Ja ensimmäinen nimenomaan Israel Lähi-Idässä. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. Since the establishment of the Jewish state in 1948, Israel has faced ongoing threats from its neighbors, some of which until this very day seek its destruction. Each year, Israel evaluates the principal security challenges that confront it, seeking strategies that minimize risk in the midst of a chaotic region. We do not seek war, but if a battle is forced on us, the IDF is prepared to strike a victorious blow on our enemies. The citizens of Israel place their hopes on it and will show resolve in the home front as they have shown in previous battles. Former Prime Minister Ehud Barak described Israel as a villa in the middle of a jungle. Yet the metaphor might be misguided since a villa is man-made. To accurately describe Israel in the constellation of the Middle East, one may regard to the Jewish state as an oasis in a blazing desert, a true miracle pertaining to God's grace. For years, Jerusalem perceived Iran, its arch enemy, as the most significant threat, as the Islamic Republic has had for years called for Israel's destruction while seeking nuclear weapon capabilities. I believe this is a historic moment. Since world powers reached an agreement with Tehran on July 14, 2015, which effectively limits Iran's nuclear program in exchange for economic sanctions relief, a move defined by Prime Minister Benjamin Netanyahu as a historic mistake, the IDF has changed from a second response strategy, which effectively deals with unconventional weapons, to a first response strategy that deals with conventional and more immediate conflicts.
An IDF strategy document published in August of 2015 in a partial and unclassified version, just 1 month after the nuclear agreement with Iran was signed, emphasizes inter alia the main extreme scenarios facing the state of Israel, with an open war against the Lebanese Hezbollah, an Iranian proxy, topping that list. Iran is waging a war against Israel via proxies, like Hezbollah in Lebanon, who today poses the most serious threat to Israel. It is armed, budgeted, trained, and even steered since 2006 by the Iranians. The Hezbollah organization has had for years threatened Israel, with its spiritual leader Sayyid Hassan Nasrallah promising to target every corner of the Jewish state until the last Israeli is driven out. The fact of the matter is, even if Tehran remains Israel's arch enemy, it is no longer considered by Israel's top defense experts as the most significant threat to the Jewish state, but is now perceived as a financial and weapon sponsor of terror groups operating against Israel. Olet siis mukana Lähi-Itä tänään ohjelmassa ja nyt on aika sitten toivottaa panelistit hieman tarkemmin ja läheisemmin tervetulleeksi, kun ensimmäisten minuuttien alkujännityksestä on päästy. Ensinnäkin tervetuloa mukaan Taivas TV 7 toimitusjohtaja Martti Ojares. Kiitos. ICEJ:n hallituksen jäsen ja erityisavustaja Varpu Haavisto. Kiitos. Pastori ja kirjailija Pekka Sartola. Ja myöskin erityishammasteknikko ja Israelissa syntynyt kristitty arabi, joka olet 35 vuotta asunut jo Suomessa, Imad Garais. Tervetuloa kaikille teille. Minkälaisia ajatuksia toimitusjohtaja Martti Ojares tämä äsken nähty videoleike sinussa herätti? No siinä oli valtavan paljon eri asioita. En tässä voi muuta kuin ajattelin lähteä siitä vuonna 1948, kun Israel julistautui itsenäiseksi, niin se oli minusta suurin todistus siitä, että Raamattu on totta. Se on valtava Jumalan ihme ja yhtä lailla valtava ihme, että seuraavana päivänä alkoi ympärivaltioista sitten sota piskuista Israelin kansaa. Niitä lienee oli jotain 600 000, kaiken kaikkiaan ehkä sotakelpoisia oli huomattavan vähän. Ja siitä huolimatta Israel se voitti. Eli se on joutunut siitä syntyhetkestä taistelemaan tähän päivään asti koko ajan omasta turvallisuudesta. Ja se on mielenkiintoista seurata, miten kansakunta voi yleensä elää kuitenkin rauhassa tällaisessa puristuksessa. Varpu Haavisto, miltä näytti tuo video ja sen sisältämä materiaali? Tai tietysti voit myöskin kommentoida tähän ensimmäiseen puheenvuoroon. No, tämä oli kyllä todella kiinnostavaa ja juuri, että tässä nostettiin Iranin osuus, koska jollakin tavalla tuntuu, että ehkä jotenkin eurooppalaisen median luoma kuva on se, että Lähi-idän konflikti on Israelin, juutalaisten ja arabien välinen konflikti. Tosiasiassa, jos katsotaan, mitä siellä tapahtuu, niin suurimmat konfliktit on muslimien ja muslimien välisiä. Ja tällä hetkellä nimenomaan Iranin niin kuin nousu juuri tämän ydinsanktioiden purun takia, Iran sai 100 miljardia dollaria jäädytettyjä varoja tämän vuoden alussa. Ja tällä hetkellä on hyvin erikoinen tilanne siinä, että Venäjä taistelee siellä Aleppossa Iranin tukeman Syyrian hallinnon kanssa vastaan niitä kapinallisia. Saman aikaan Irakin puolella Iranin tukemat siiat taistelee USA:n avulla. Eli siia-akseli on tulossa tosi voimakkaaksi ja tämä on ei ole ainoastaan Israelin huoli, vaan Jordanian, Saudi-Arabian ja Egyptin huoli myös Lähi-idässä. Ennen kuin annan puheenvuoron Pekka Sartolalle, niin pakko kysyä vielä tässä vaiheessa, Varpu Haavisto, näetkö nyt tuon perusteella, mitä äsken jaoit, että jonkinnäköisen kaaoksen keskellä jo elämme tai että olemme tulossa hyvinkin haasteellisiin aikoihin? No, Israelille ehdottomasti on erittäin haasteellinen asia. Juuri tällä viikolla oli tieto siitä, että Israel vetosi Venäjään, että Venäjä ei tekisi 10 miljardin asetoimitussopimusta Iranin kanssa, mutta todennäköisesti tämä toteutuu, koska Venäjä tarvitsee rahaa ja sanktioita ei ole. Se sisältää tankkeja ja lentokoneita, helikoptereita. Eli kyllä erittäin kaoottinen, vaarallinen aika Lähi-idässä on tulossa, jos Iranin
ja näiden sijalaisten ja sunnien välinen niin kuin näyttää se jänniten lisääntyvän raju. Pekka Sarttola, oletko samaa mieltä Varpu Haaviston kanssa? Toki. Peilaisin kyllä tätä kysymystä hieman tätä nykytilannettakin ja näitä pitkiä Palestiina-Israel välisiä neuvotteluja vasten. Sillä kun tuo vapaussota 48 aikanaan silloin syttyi, niin kyse ei suinkaan ollut Israelin ja palestinalisten välisestä konfliktista, vaan kaikki viisi Israelia ympäröivää arabimaata hyökkäsivät Israelin kimppuun sellaisesta syystä, jota heillä ei yhdelläkään ollut. Kaikki olivat saaneet itsenäisyytensä liittoutuneiden avulla itse asiassa ja siitä huolimatta he halusivat tuhota tuon pienen Israelin valtion. Ja tässä tätä taustaa vasten näitä asioita täytyisi oikeastaan peilatakin. Kyse ei ole milloinkaan ollut siitä, että Israelin ja palestinalaisten välille syntyisi tietty ikuinen, pysyvä, kestävä rauha, vaan kysymys on laajemmalti uskontojen välisistä erimielisyyksistä. Sillä niin kuin mainitsin, niin mitään todellista syytä näillä Egypti, Jordania, Libanon, Syyria, Irak, näillä tällä ryhmittymällä ei ollut hyökätä Israeliin. No minkä tähden he hyökkäsivät? Ne hyökkäsivät puolustakseen heille islamissa opetettuja perusasioita, jonka mukaan tuolla alueella ei, siis Koranien suunnan mukaan, voi oikeastaan olla muuta kuin islamilainen hallinto. Se, että kuka sitä sitten hallitsee, se on toissivuinen asia. Pääasia, että siellä ei ole muita kuin muslimihallintoja, sillä heillä on tällainen uskonnollinen taustavire tälle asialle. Ja se uskonnollinen tausta-ajatus, se vyöryy jatkuvasti esille, kun arabijohtajat antavat kommentteja näistä asioista. Täällä länsimaissa jostain syystä ei näitä asioita jakseta noterata. Sana uskonto on pikemminkin kokenut jonkinlaista inflaatiota ja peilataan asioita pikemminkin sotilaallispoliittisilla ja kaupallisilla näkemyksillä. Ymmärtämättä niiden todellista luonnetta, niin ei tuonne noista asioista päästä puusta pidemmälle. Eli tarkoittaako tämä sitä, että vaikka ikään kuin pinnan päällä harjoitettaisiin minkälaista rauhanprosessia hyvänsä, niin se ei koskaan tule onnistumaan sen tähden, että siellä pinnan alla syvemmällä on nämä niin sanotut juurisyyt, joihin viittasit. No täsmälleen juuri näin. Se ei voi olla mahdollista, koska nyt, jos nyt ajatellaan mitä tahansa konfliktia, vaikka vuodesta 67, jolloin itse asiassa oli, joka oli sellainen kulminaatiopiste, niin sen jälkeen on kasvanut yksi sukupolvi, jolloin on opetettu täysin väärää historian kuvaa ja luotu sellaista mielikuvaa Israelista, joka ei pidä laisinkaan paikkaansa. Ja toki aina voidaan yrittää ja on hienoa, että yritetään saavuttaa rauha. Koitetaan neuvotella ja saada aikaan jotakin sellaista, joka olisi pysyvää ja kestävää. Tosiasia on kuitenkin se, että ilman rauharuhtinasta tuolle alueelle ei rauhaa synny. Imad Garaisi, minkälaisia mietteitä videoleike sinussa herätti tai kenties nämä aikaisemmat kommentit? Mielenkiintoista kuulla ajatus, mutta mitä minä näin äsken tämä ohjelmassa, että Ben Gurion puhui näitä historiallisia tapahtumia. Tämä on kautta 2000 vuotta sitä rukoiltu, että saadaan sen valtioon pystyyn ja saatiin valtioon pystyyn. Jumalan armosta minä uskon sen, että tämä valtio on Jumalan tahto, on olemassa. Ja tämä taistelut, mitä on tapahtunut arabimaista, juuri näin kuin äsken Pekka on sanonut, että tämä on politiikkaa, joka ei halutaan semmoista valtio, joka ei kuulu islamin uskontoon. Ja tämä on erittäin kiusallisen tilanteen joutunut tämä Israel ja joutunut näin pieni kansa itsenäisyytensä taistelemaan näiden massojen takana. Ja koko maailma luulee, että se on kaikki on Israelin syy, mutta ei katsotaan ollenkaan kokonaisuus. Ei katsotaan, mistä se on tämän konfliktin johtunut. Onko pelkästään vain israelaisten syy vai kenen syy on oikeastaan? Se on mielenkiintoinen kysymys, kyllä. Varpu Haavisto, ole hyvä. Mielellään kommentoin Pekan hyvän puheenvuoroon. Ja tästä rauhanprosessista sanoisin, että kun se alkoi vuonna 1993 palestinalaisten ja israelisten välinen rauhanprosessi, niin siinä sitouduttiin monenlaisia asioita molemmilla puolilla. Palestinan hallinnon piti luopua terrorikiihotuksesta. Sen sijaan, niin kuin sä sanoit tästä, että kokonainen sukupolvi on kasvatettu, niin palestinaishallinnon aikana nimenomaan lapsien, mitä lapsille on opetettu päiväkodeissa, kouluissa, se on jihadia, sotaa ja terroria.
itse asiassa niin, että itse palestinainen psykologi Massalha julkaisi 2001 tämmöisen tutkimuksen, jossa hän sanoi, että kasvamassa on sellainen sukupolvi, että 10 vuoden kuluttua, kun he aikuistuu, on parikymppisiä, he on murhanhimoinen sukupolvi. Ja me nähdään tämä Veitsi Intifada ja muuta nyt. Että se on täysin, palestinaisen hallinto on itse rikkonut täysin nämä sitoumukset, mitä he teki tässä rauhanprosessin yhteydessä. Martti Aaris. Se, mitä tuota Pekka puhui tästä, että tässä on niinku tavallaan uskonto määritellä tavalla takana, osoittaa se, että koko aikana vuodesta 1948 islamilaiset valtiot eivät ole tunnustaneet Israelia valtioksi, lailliseksi valtioksi ja ylimalkaan valtioksi. Ja niitä on ehkä 6,5 miljoonaa ja ympärillä olevia muslimeita asuu yli 300 miljoonaa. Niin näin piskuista aluetta, kun se on Uudenmaan läänin kokoinen alue, ei voida julistaa niin kuin itsenäiseksi valtioksi. Niin se osoittaa mun mielestä sen, että aika mahdoton tilanne on neuvotella. Niin eikö koko tilanne nyt ole sitten varsin absurdi, että kansainvälinen yhteisö painostaa Israelia rauhaan niiden tahojen kanssa, jotka eivät koskaan tahdo tehdä sitä Israelin kanssa? Pekka Sartola. Se on juuri näin, ja erikoisesti tässä viime aikoina hyvin voimakkaasti esille tulleessa siirtokuntapolitiikassa, jossa Israelia kutsutaan miehittäjäksi. Ja kun itse olen tähän asiaan melko hyvin perehtynyt, niin en parhaalla tahdollanikaan löydä mistään sellaista argumentointia, joka kestäisi, että arvioin, että Israel on miehittäjä. Varpu viittasi tuohon Oslo ykköseen vuonna 1993, jonka seurauksena sitten jaettiin Nobeleja kolmellekin henkilölle. Ja sen jälkeen syntyi sitten Oslo kakkonen, eli vuonna 1995, jonka perusteella sitten tässä sopimuksessa jaettiin tuo alue kolmeen eri vyöhykkeeseen, jossa on sekä yksittäisiä kummankin hallitsemia alueita, että sitten yhteisesti yksi. Ja tämä, jonne Israel rakentaa näitä siirtokuntia, se on yksi selitteisen selkeästi sovittu olevaan, siis puhun tästä C-alueesta, alue, joka on niin kauan Israelin hallinnassa, kunnes toisin sovitaan yhteisesti. Vielä ei ole sellaista yhteistä sopimusta syntynyt, joten on hyvin keinotekoista puhua miehittäjästä. Ja itse asiassa ne kääntävätkin useimmiten asian siihen, että tämä on aluetta, jota palestinaiset haluavat omaksi valtiokseen. Jos he haluavat sitä omaksi valtiokseen, heidän tulisi noudattaa hieman toisenlaista politiikkaa, eikä suinkaan harjoittaa terroristi-iskuja, ampua raketteja, vaan lähteä todella tunnustamaan Israel-valtiona, joka on teknisesti heille täysin mahdotonta. Varsin mielenkiintoisilla teemoilla olemme, hyvät ystävät, päässeet vauhtiin, ja uskon, että näihinkin teemoihin vielä meillä on mahdollisuus sukeltaa syvemmälle tämän ohjelman kuluessa. Mutta nyt meillä pitäisi puhelinlinjoilla olla Jonathan Hessen Jerusalemin TV7 toimituksesta. Jonathan, can you hear me? I do hear you, Kari. Shalom, shalom. Kari Niemi from Finland speaking to you. Are you there on the line? Kari? Ja nyt sitten hieman odottelemme, että pelaako meidän yhteytemme Jerusalemiin saakka. Matka on tietysti... I cannot hear you, unfortunately, right now. Ainakin ilmestyi haastateltavan kuva ruutuun, joten näyttää hieman positiivisemmalta. Jonathan, can you hear me? I hear you now. Yes, indeed, Kerry. That's good. Shalom, shalom. Shalom. How are you tonight? Praise God. It's nice weather in Jerusalem, and I am excited to hear. Unfortunately, I cannot understand the Finnish, but I see Pekka Sautola and Malti Oriares and so many people who have so much knowledge about Israel and the region and the challenges that we're facing here. Eli tässä nopeasti vain kerron, että siellä ihan hyvällä mielellä Jonathan Hessen on Jerusalemissa ja seuraa tätä meidän ohjelmaamme Jerusalemista käsin, mutta valitettavasti hän totesi, hän ei pysty ymmärtämään tätä, mitä täällä keskustellaan, mutta tietää, että täällä on nyt läsnä panelistien joukossa sellaisia henkilöitä, joilla on paljon tietoa ja ymmärrystä näihin aiheisiin liittyen. Ja nyt teemme sillä tavalla, että Jonathan tuolta vastaa esittämiini kysymyksiin, ja sen jälkeen minä sitten tulkkaan häntä suomeksi. Jonathan, I would like to ask
some questions from you, and maybe you could answer with one or two sentences first, and then I will translate that into Finnish. Is it okay? Absolutely. Go ahead. So, how real is really the threat of Iran? Well, as you know, the Islamic Republic of Iran reached a nuclear agreement with world powers last July, in which world powers agreed to release sanctions, to remove the economic sanctions which have put Iran in a very uncomfortable position in order to limit its nuclear program. Eli nyt juuri näistä sanktioista tai niiden poistamisesta, josta puhuimme tässä panelistien kesken, niin siihen Jonathan nyt ensimmäisenä viittaa, että kun ne ovat nyt tulleet poistetuksi Iranin taholta, niin sen jälkeen Iranin rooli on kasvanut merkittävästi ja nimenomaan tuohon huolestuttavampaan suuntaan. This has brought about a flood of finance into the Iranian economy, which has really given the Iranians the capability to back thousands of people fighting for the Islamic Republic, various Shiite militias, with the most famous one, Hezbollah. Ja juuri nyt, kun näitä sanktioita on poistettu, niin talous on kohentunut Iranissa ja tämän myötävaikutuksella sitten on voitu entistä enemmän sitten rahoittaa tämän suuntaista kyseenalaista toimintaa. Ja tämä on nyt ennen kaikkea kohdentunut sitten Hezbollahin puolesta ja heitä varten. Just this week, the former head of the Israeli Security Service, the Shin Bet, revealed that Tehran has direct control over some 25,000 militants in Syria itself, which is bordering Israel. Ja juuri tällä viikolla Israelin turvallisuuspalvelun Shin Betin aiempi päällikkö on kertonut, että Teheran kontrolloi yli 25 000 sotilasta juuri Hezbollahin piirissä. Okay. It also is backing Hezbollah in Lebanon, which has significant influence on Lebanon, an additional border state of Israel. Ja tällä tietysti on vaikutusta juuri siellä pohjoisella rajalla. Jonathan, what is really happening at the northern border of Israel? Well, the northern border of Israel is currently embroiled in conflict in Syria. As we know, they're fighting between the government and the Al-Qaeda-linked Jabhat Fateh al-Sham, which is just across the border, which brings about spillover into Israel from time to time and is very fragile. It might bring Israel, which of course Israel is trying to stay out of the conflict, but it might happen that Israel will be pulled in at some point if the clashes will endanger Israeli civilians. Ja juuri nuo taistelut joukkojen välillä, erinäisten ryhmittymien välillä tuolla Israelin pohjoisella rajalla Syyrian suunnassa ovat tietysti erittäin suuri riskitekijä Israelille ja on mahdollista, että nämä taistelut sitten leviävät myöskin Israelin rajojen sisäpuolelle, joten hyvin suurella mielenkiinnolla ja tarkkuudella tietysti Israelista käsin tätä seurataan. I would like to ask more questions, Jonathan, but the time is running, so I thank you for these answers and wish you shalom. My pleasure. Thank you very much, Kari. Shalom, shalom from Jerusalem. Shalom. Goodbye. Take care. No niin, sieltä Jonathan Hessen TV7 Jerusalemin studiosta oli puhelimen toisessa päässä ja nosti esiin näitä samoja teemoja, joita tässä juuri videoleikkeessä katselimme. Mitä sinä, Imad Garaisi, ajattelet tästä Iranin uhkasta? Onko se todellinen vai onko se jotakin sellaista, josta meidän ei tulisi olla niin kovasti huolissaan? Kyllä. Ehdottomasti olen erittäin huolissa siitä, että Iranhan on erittäin voimakas valtio, joka yrittää painostaa Israelia vastaan ja koko maailmaan me lähtee siihen mukaan. Ja Iran on tehnyt erittäin hyvää, sanotaan, politiikkaa kansainvälisesti, että yrittää syyttää Israelin kaikissa konfliktissa, esimerkiksi Gazan alueen kanssa tai Hezbollahin kanssa, että ne on erittäin ovelasti joutuneet, että Israel joutuu puolustamaan itsensä.
ja on kaikki siihen tulee ihan pelkästään Iranin politiikkaan. Ja tämä on erittäin huolestuttavaa kyllä, että, ja olin todella vihainen, että amerikkalaiset viime vuonna antoi Iranille tämän sanktiot pois, ja nyt Iran on vapaampaa ja vapautettu rahat, kun äsken kuultiinkin. Tämä on erittäin huolestuttavaa. Sehän ei vaan pelkä Israel, se on koko Lähi-idän politiikka. Mutta nythän on muuttunut tämä jollain lailla, että myöskin on tullut Turkkiinkin tässä esiin. Meillä on Shia-valtio, suurvaltio kuin Iran. Nyt tarvitaan sunnivaltio, joka on myöskin voimakasta, joka tulee nyt ulos. Ja nyt tämä turkkilaiset yrittävät tuottaa itsensä sinne ylös. Ja saa nähdä, mitä tästä tulee ja kuinka paljon tämä vaikuttamaan Israeliin. Tämä kaikki näyttää jotenkin niin päivän selvältä ja läpinäkyvältä, tämä Iranin rooli, mistä tässä nyt on puhuttu. Minkä ihmeen takia sitten sanktiot poistettiin, Pekka Sartola? Siinä on aika monia tällaisia kaupallisia syitä. Kyllä mä näen siinä pahimpana tekijänä kyllä Yhdysvaltain presidentin tai heidän, jos mä sanoisin, epäonnistuneen ulkopolitiikkansa. Ja se, että Iran onnistui tässä, siis sanktiothan siinä näyttelivät suurta osaa. Iranilla niiden varoja oli jäädytetty 150 miljardia, joka on valtava summa. Ja kaupalliset sanktiot sen päälle, heidän tuotantonsa ehtyi koko aika ja kansassa nousi kapinamieli. Heidän oli saatava nyt jostakin vapautusta. Ja tämä ydinsopimus, joka tehtiin, niin Israelissa sanottiin, että se on historiallinen virhe. Ja Yhdysvaltojen presidentti sanoi sen olevan historiallisesti onnistunut. No, jos se sitä olisi, eli heillä olisi tarkoitus myöskin pudottaa oma ydinvalmiutensa tai siihen tähtävät suunnitelmat sille tasolle, jota tuo sopimus edellyttää, niin voidaan tietysti kysyä, että miksi ei IAEA-tarkastajat pääse kaikkialle tutkimaan näitä asioita. Niitä verhotaan sotilassalaisuuksien alle. Miksi sitten heidän kaikkien salaisin laitoksensa Fordo, niin miksi sen ympärillä on rakennettu nyt ohjuskilpi, eli näitä venäläisiä S-300 ohjuksia on tuotu sinne puolustamaan mitä. Jos ei siellä ole mitään puolustettavaa eikä mitään salattavaa, niin ei sinne tarvitaisi tällaisia ohjuksiakaan. Kiitoksia. Kyllä. Tästä meidän on valitettavasti mentävä eteenpäin. Okay. Toimitusjohtaja Martti Öres, kuinka sinä näet tämän Israelin pohjoisella rajalla tapahtuvan liikehdinnän? Kuinka huolestuneita siitä tulisi olla? Todellakin. Siellä, jos oikein muistan, niin Libanonissa taitaa olla jotain 150 000 ohjusta. Ja miettikää, kuinka lyhyt matka siitä on jopa Tel Aviviin. Ja mikään tällainen torjuntajärjestelmä ei pysty 100-prosenttisesti torjumaan. Ja se reaktioaika, mikä Israelille tarvitaan IDF:llä, niin ehkä 10-30-40 sekuntia, jossa pitää reagoida. Sen ymmärtää, kun 24 tuntia pitää olla sellainen valmius, niin kyllä se pistää jättää. Ja on esitetty arvioita, että jos Libanonin kanssa syntyy konflikti lähitulevaisuudessa, se tulee olemaan hyvin verinen taistelu johtuen siitä, että näitä ohjuksia on juuri niin paljon, että puolustusvoimat joutuvat ennen kaikkea turvaamaan strategisia kohteita, jonka tähden eivät pysty niin paljon suojaamaan siviilejä. Mitä ajattelet tästä, Varpu Haavisto? No, mä edelleen ajattelen sillä tavalla, että tässä fokus on aika paljon Israelissa, mutta tosiasiassa Lähi-idän arabimaat pitää Irania suurena uhkana. Ihan juuri tässä marraskuussa 11 arabimaata lähetti YK:hon viestin Iranista, että se on terroria tukeva valtio. Siis tällä hetkellä esimerkiksi Jemenissä Huutsi-kaappinaisessa on hyvin verinen taistelu siellä myös käynnissä, joka ei pääse täällä juurikaan uutisiin. Yhtä lailla myös Saudi-Arabian sisällä Shia-alueilla, niin Iran on siellä niin kuin moottorina. Eli siellä monet maat näkee Iranin uhkana ja pitää Barack Obamaa heikkona hallitsijana, joka on mahdollistanut Iranin nousun. Kiitoksia näistä ajatuksista. Ohjelmamme jatkuu eteenpäin ja tuossa jo alkujuonossa lupasin, että on mahdollista myöskin tukea tämän illan aikana TV7 tekemää työtä. Ja tällä kertaa kohdennamme tuon avustuksen sitten sellaisen kohteeseen, että tavoitteena on perustaa
internetpohjainen englanninkielinen kanava niin, että tämä tärkeä Israeliin liittyvä informaatio, jota TV7 suomenkielisenä jakaa tässä maassa, voisi levitä sitten globaalisti eri puolille maailmaa sen seurauksena, että on kanava, jossa nämä suomalaiset ohjelmat ovat tulleet sitten tekstitetyksi englannin kielellä, joten olkaa ystävällisiä ja huomioikaa myöskin tämä mahdollisuus. Aivan tuota pikaa saamme kuulla musiikkia, folkkeja, Suvi Lehtonen Kresbeck ja Folke Kresbeck sitä meille esittävät. Ja muistutan myöskin ennen heidän esitystään, että nyt ruudussa pitäisi näkyä myöskin puhelinnumero, johon voitte soittaa ja kertoa sitten oman kysymyksen, joka teidän mieltänne askarruttaa. Ja sitten tämän musiikkiesityksen jälkeen katsomme seuraavan videoleikkeen, joka käsittelee sellaista teemaa, islamin leviäminen Eurooppaan, joten varsin mielenkiintoisien teemojen kanssa olemme edelleen liikenteessä. Tervetuloa mukaan tekin, jotka nyt vasta tässä vaiheessa olette kanavan aukaisseet. Vielä hetken aikaa, parin tunnin ajan, olemme yhdessä tällä matkalla Lähi-Itään. Lähi-Itä tänään TV7 kanavalla, mutta nyt musiikkia. Kiitos. Ensimmäisenä lauluna meillä on psalmi 117. Tekijänä ilmoitetaan Rachel Boski, siis nykysäveltäjä Israelissa. Oikeastaan myöskin tämmöinen, hän muodostaa hyvin tehokkaan tiimin aviopuolisonsa kanssa, Avner Boski. Psalmissa 117 kehotetaan kaikkien kansojen kiittämään Herraa. Ja muusikkoina katsotaan, että musiikki on Jumalan luoma ja on hyvellistä toki kiittää Herraa. Islam on Euroopan kiivaimmin kasvava uskonto. Muslimien määrä on kolminkertaistunut maanosassa 30 vuodessa. Vuoteen 2050 mennessä islamin uskoisten määrän arvioidaan kasvavan yli 40 miljoonaan, eli 15% Euroopan väestöstä. Islamin kannattajamäärä kasvaa tällä hetkellä muslimien korkean syntyvyyden, maahanmuuton sekä perheenyhdistämisen seurauksena. Muslimeja on virrannut Eurooppaan aina 1950-luvulta saakka, muun muassa siirtotyöläisinä. He ovat myös paenneet omissa kotimaissaan syttyneitä konflikteja ja sotia. Erityisesti 1970-luvulta alkaen perheen yhdistämisten tuloksena muslimien kulttuurista ja uskonnollista juurtumista Eurooppaan tuettiin ja moskeijoiden toiminta vakiintui.
Euroopan suurin muslimiväestö, 14 miljoonaa, asuu Venäjällä. Seuraavaksi suurimmat muslimiväestöt ovat Saksassa, 4,8 miljoonaa, sekä 4,7 miljoonaa Ranskassa. Euroopan muslimien määrää on vaikea tarkasti määrittää, sillä kaikki maat eivät tilastoi maassa asuvien kansalaistensa uskonnollista taustaa. Euroopan turvallisuuden kannalta merkittävin tekijä liittyy radikaalin islamin ja maltillisemman uskontulkinnan väliseen jännitteeseen. Radikaalien, wahhabilaisten ja salafististen islamististen ryhmien tavoitteena on valloittaa Eurooppa ja vaientaa maltillisen islamin kannattajat. On myös tapauksia, joissa salafistit rekrytoivat maahanmuuttajista uusia kannattajia vierailemalla muun muassa vastaanottokeskuksissa. Uusi islamilainen Eurooppa luotaisiin terrorin ja sisällissotien repimien valtioiden raunioille. How many of you agree that the punishments described in the Quran and the Sunnah, whether it is death, whether it is stoning for adultery, whatever it is, if it is from Allah and His Messenger, that is the best punishment ever possible for humankind. And that is what we should apply in the world. Who agrees with that? Allahu Akbar. Are you all radical extremists? Viime vuosina esimerkiksi Isossa Britanniassa muslimit ovat vaatineet, että islamin sharia-laki korvaisi Britannian lainsäädännön niissä kaupunginosissa, joissa on suuri muslimiväestö, kuten Birminghamin, Manchesterin ja Itä-Lontoon kaupunginosissa. Muslimienemmistöisiin kaupunginosiin on liimattu julisteita, joissa lukee: "Olet astumassa sharia-lain hallitsemalle alueelle." Näissä kaupunginosissa imaamit saattavat jakaa tappouhkauksia naisille, jotka eivät käytä alueella hijabia. Olet mukana suorassa Lähi-Itä tänään lähetyksessä ja tuota pikaa analysoimme panelistien kanssa tuota äsken nähtyä videota, mutta vielä kiitokset äskeisestä musiikkiesityksestä laulutaiteilija, musiikinmaisteri Suvi Lehtonen Gräsbeckille sekä pienotaiteilija ja musiikin tohtori Folke Gräsbeckille. Heitä kuulemme tässä illan mittaan vielä lisää. Mutta Pekka Sartola, minkä tähden tällainen muuttoaalto Eurooppaan? No tietysti päällimmäisenä nousee mieleen tämä viime vuosina tullut pako, siis näistä arabimaista, Pohjois-Afrikasta ja tietenkin Syyria-Irak-akselilta. Se on vain osa sitä totuutta. Kyllähän islam on uskontona ollut hyvin valloitushaluinen ja hakuinen jo syntymästään saakka. Jo Muhammedin ja Umayyidin ja Abbasidikalifaattien aikana se laajeni hyvinkin pitkälle kohti Eurooppaa, Espanjaa, Pyrenetten niemimaa, osa Ranskaakin oli jo heidän hallussaan, Pohjois-Afrikka ja Välimeren maat pääsääntöisesti. Mutta tällä hetkellä etsitään itse asiassa parempaa tulevaisuutta. Se näyttäisi olevan monellekin tällainen itsestäänselvä motiivi ja toisaalta sen tausta-ajatuksena lienee sitten, kun orientoidutaan näihin länsimaihin, saavutetaan siellä integroituminen ja assimiloitutaan tähän yhteiskuntaan. Heistä tulee myöskin sitten sen jälkeen yhteiskuntakelpoisia. Ja islam, niin kuin tässä äskeisessä viestissä nähtiin, niin se on hyvin nopeasti kasvava. Siis perheet kasvavat nopeasti, syntyvyys on valtavaa. Heistä tulee hyvin nopeasti myös äänestäjiä, joka kaikki sitten taas on tällaista islamilaista ajattelumallia, jolla koko länsimainen maailma, uskonnollinen kulttuuri ja länsimainen kulttuuri korvataan sitten aikanaan islamilaisella. Se, että siihen liittyy myös tätä väkivaltaista islamia, on äärimmäisen kielteinen asia, mutta sitä ei voi missään nimessä poistaa uskonnosta nimeltä islam. Mainitsit tuossa, tai se tuli ainakin esiin, että tällaista liikehdintää on tapahtunut aikaisemminkin. Pysähdytään ihan nopeasti hetkeksi tarkentamaan, onko tämä muuttoaalto nyt jotenkin erilainen kuin joskus satoja vuosia aikaisemmin? No on tämä sikäli erikoinen, että tässä on selkeästi tarkoitushakuisena saavuttaa parempia olosuhteita, kun tämä arabikevät, joka alkoi kuutisen vuotta sitten, loi epävarmuutta kaikkiin arabimaihin. Siis lähdetään Pohjois-Afrikan valtioista ja tullaan sitten tänne Lähi- ja Keski-Itään.
niin sen jälkeen sieltä on ihmisiä joutunut pakenemaan pois sodan jaloista. Mutta kyllä esimerkiksi Espanjaan ja Etelä-Eurooppaan on muslimeja muuttanut Pohjois-Afrikasta jo paljon paljon aikaisemminkin, toki työpaikkojen perässä, mutta ei tällaista voimakasta ryntäystä, joka nyt on ollut voimassa viimeisen vuosien aikana, niin sellaista ei aikaisemmin ole tapahtunut. Varpo Haavisto. Tämä nykyinen pakolaiskriisi tietenkin liittyy tähän arabikevääseen, mutta Euroopan islamilainen muuttoaalto alkoi 70-luvulla. Tämmöinen virallinen selitys on, että 60-luvulla tuli näitä siirtotyöläisiä, turkkilaisia. Mutta kyllä siellä on takana ihan poliittisia päätöksiä. Jom Kippur sodan, joka oli vuonna 1973, sen jälkeen tai sen aikana arabimaat laittoi käyntiin öljysaaron kaikille niille maille, jotka tukee Israelia. Ja tämä on Euroopalle ollut erittäin paha asia, koska Eurooppa on täysin öljyriippuvainen toisin kuin esimerkiksi USA. Siinä vaiheessa itse asiassa jo vuonna 1973 EEC-maat Ranskan johdolla perusti tämmöisen Euro-Arab Dialogue, Euroopan ja arabimaiden välisen dialogi-nimisen foorumin, joka millään tavalla ei ole pysynyt dialogina, vaan se on pystyttänyt pysyviä instituutioita, joilla tätä yhteistyötä koordinoidaan ja suunnitellaan. Tämä on täysin niin kuin tämmöisen parlamentaarisen valvonnan ihmiset ei ole tietoisia tästä. Silloin 70-luvulla, heti 73 jo EEC-maat antoi joulukuussa tämmöisen julistuksen, jossa he olivat kääntäneet politiikkansa linjaan arabimaiden kanssa, jossa Israel määriteltiin miehittäjäksi, mikä ei ollut Euroopan kanta 6 päivän sodan jälkeen. YK:n päätöslauselmat ei mitenkään määritellyt sitä, että kaikki ne alueet Siinain niemimaa ja kaikki alueet, mitkä oli joutunut Israelin tai mitkä oli Israelin haltuun tullut 6 päivän sodassa, ne olisi kaikki miehitettyjä, vaan se jätettiin tietoisesti auki neuvoteltavaksi, että miltä alueelta Israelin tulee vetäytyä ja mitkä alueet on mahdollisesti Israelille kuuluvia, koska siellä on kansainvälisiä ratifioituja sopimuksia, joiden mukaan ne kuuluu Israelille. Mutta tämä on hyvin erikoinen asia, että Eurooppa lähti tekemään tämmöisiä sopimuksia taatakseen halvan arabiöljyn ja taatakseen ruvetakseen rakentamaan tätä omaa vaikutusvaltaansa myöskin arabimaihin. Mutta tämä dialogi, siis tällä hetkellä Euroopan unionilla on vuonna 2004 perustettu tämmöinen parliamentary assembly, joka kokoontuu säännöllisesti, jossa on siis näiden Välimeren eteläpuolen parlamentaarikkoja ja eurooppalaisia parlamentaarikkoja. Onko siis oikeutettua pelkistä ja yksinkertaista, että tämän muuttoliikkeen takana on öljy? No hyvin pitkälle, koska ei ainoastaan Israelin vastainen politiikka, vaan myös arabimaat, mitä he vaativat, oli se, että islamilaisen kulttuurin tuominen Eurooppaan ja islamilaisen arabimaiden muuttoliikkeen suosiminen. Ja tämän dialogin seurauksena on perustettu mun käsittääkseni jokaiseen Euroopan pääkaupunkiin ja tärkeimpään kaupunkiin tämmöisiä islamilaisia kulttuurikeskuksia, moskeijoita tuhansia. Ranskassa on tällä hetkellä vissiin 2300 moskeijaa. Etelä-Ranskassa on enemmän moskeijoita kuin kirkkoja tällä hetkellä. Kiitos tästä. Imad Garaisi, mitä ajattelet? Mä oon kyllä aivan vähän saman tyylin kuin tämä, mutta tämän koko aallo, joka on nyt tullut, tämähän on painostaminen koko Eurooppaan. Tämä lähetetään miehet tänne. Turkki avannut rajat, että päästävät tänne vaan Eurooppaan. Oikeastaan suurin osa nämä nuoret miehet, jotka tulivat tänne Suomeen, pääasia puhutaan Suomesta, niin ne oli Turkissa asuvat nuoriso töissä tai oli jo vähän pidempää Turkissa, että ne ei ollut pakolaisia oikeastaan siinä. Se on vaan jollain lailla vaan painostettu siitä, että lähtekää vaan nyt liikenteeseen painostamaan tämän ja saadaan tämän muslimikulttuuri tähän Eurooppaan, että periaatteessa ei vaan hyvän, että me tullaan vaan parempaan paikkaan ja saadaan hyvän rahat. Nämä miehet, jotka on tulevat tänne, ne on taloudellisesti oikein hyvin voivat. Oliko näiden Suomeen tulleiden pakolaisten joukossa yhtään oikeaa pakolaista? No mä sanoisin ehkä 1% tai 2 tai 3% oikeaa pakolaista, joka ne on todella riisi. Muuten ne on vaan tullut vähän viettimään vähän aikaan Suomeen ja me nähdään niitä, että on paljon on jo lähtenyt takaisinkin. Paljon prosenttia on lähtenyt. Jopa ne on saanut turvapaikan Suomessa. Ne lähtee jo takaisin, että eihän tästä tänne asumaan tultiin tässä vaikeassa paikoissa. Mutta miksi arabimaat muut ei ole avannut rajansa näille pakolaisille? Miksi Saudi-Arabia ei
erikoisesti avannut, joka hänen voi vastaanottaa vaikka 20 miljoonaa ihmistä. Johtuuko se juuri siitä, että he näkevät sen niin, että he eivät oikeasti ole pakolaisia vai eivätkö he tahdo? Aivan oikein, vaan että ne on painostanut sitä, että ne yrittää painostaa Eurooppaan, että tulee niin paljon muslimeita, että kohtaa, hyvät ystävät, Suomen lipussa tämä risti otetaan pois, kun on niin paljon muut kuin kristityt asuvat täällä. Martti Öres. Joo, tähän vielä sanoisin, että Ruotsin kirkoissa on joissakin otettukin pois ristejä. No se on huolestuttavaa. Mutta toisin tähän esiin, että Al-Qaida ja muslimin veljeskunta jo noin 15-20 vuotta sitten teki strategisen suunnitelman, millä tavalla maailma otetaan hallintavaltaan. Ja siinä on monenlaisia askeleita jo tehty, mutta tällä hetkellä on se vaihe, jolloin Eurooppa otetaan hallintavallan alle. Ja se tavoite on saada koko maailma muslimin hallintavallan alle. Ehkä se vähän viivästyy, mutta joka tapauksessa se merkitsee, että täytyy radikalisoitua enemmän ja enemmän, jotta tämä suunnitelma toteutuu. Mm. Varpu Haavisto. Sen verran haluaisin sanoa, että onhan toki Libyassa, Jordaniassa ja Turkissa on pakolaisia, että mutta Saudi-Arabiassa ilmeisesti ei mikään. Ei mitään. Mutta tästä, juuri tästä monikulttuurisuudesta ja islamin tuomisesta Euroopassa, islamin kunnioittamisesta Euroopassa, ja nyt on jotain maita, joissa jo pyritään niin kuin kriminalisoimaan islamofobia. Eli tämä saattaisi olla jo vähän kriminaalia puhetta tässä, mitä ollaan puhuttu. Mutta se, mikä on erittäin häiritsevää tässä dialogissa, on sitten samaan aikaan, kun Eurooppaan on tuotu islam voimallisesti, siis todella tuhansia moskeijoita, sama ilmiö Englannissa kuin Saksassa, kuin Ranskassakin, niin samaan aikaan, mitä me nähdään siellä Välimeren toisella puolella tapahtuvan, on kristittyjen vainon äärimmäinen kiristys ja kirkkojen tuhoaminen. Eli se dialogi ei ole tuonut ymmärrystä molemmille puolille Välimertä. Ja tämä on se iso ongelma, koska ei haittaa, jos me ymmärretään toista kulttuuria jollakin tavalla. Mutta se, että jos se tulos on se, että se tuodaan tähän osaan, maanosaan ja toisessa maanosassa tuhotaan kristityt, niin se ei ole oikein. Kiitoksia näistä ajatuksista. Lähdetäänpä nyt kuulemaan, mitä European Coalition for Israel -järjestön johtajalla Thomas Sandellilla on kerrottavaa meille näistä samaisista teemoista. Ystäväni Thomas, oletko kuulolla? Olen täällä. Ilta. Hyvää iltaa. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Olemme tässä keskustelleet juuri panelistien kanssa siitä, kuinka islam on leviämässä Eurooppaan. Kuinka sinä miellät tämän? Mitä tämä nyt käytännössä kiteytettynä tarkoittaa, että islam on tulossa Eurooppaan? Joo, se tarkoittaa moni eri asioita, tietysti lyhyellä ja pitkällä tähtäimellä. Islam kasvaa sekä pakolaisaallon että korkean syntyvyyden myötä. Samalla islam radikalisoituu Euroopassa. Se merkitsee, että islamin vaikutus yhteiskunnassa tulee lisääntymään ja vanhat kristilliset arvot saavat ehkä väistöä uusien arvojen tieltä. Se tarkoittaa myös, että yhteiskunnassa syntyy paikkoja, joissa on voimassa sharia, siis islamilainen laki, eikä meidän oma lainsäädäntömme. Monet arvioivat, että meidän täytyy hyväksyä tällainen kehitys. Näin on muun muassa sanonut anglikaanin kirkon entinen arkkipiispa. Ja sanoisin vielä, että Israelin suhteen se tarkoittaa sen, että eurooppalaisten hallitusten on yhä vaikeampi harjoittaa Israelin myönteistä politiikkaa. Juutalaisille se tarkoittaa ehkä sitä, että asuminen Euroopassa juutalaisena voi olla yhä vaikeampaa, koska islamin sisällä on vahvoja antisemitistisiä virtauksia, niin kuin me tiedämme. Thomas Sandell, kuinka sinä näet, onko tämä liikehdintä nyt jotenkin aivan poikkeuksellista, mitä ei koskaan aikaisemmin ole Euroopan historiassa nähty? Siis tietyt Euroopan osat ovat jo aiemmin historiassa olleet islamin alaisuudessa, niin kuin Etelä-Espanja ja Balkanin niemimaa. Se ei siis ole mitään uutta, mutta Euroopalle kokonaisuutena tämä on varmasti uusi kehitys. Konstantinuksen ajoista lähtien Eurooppa on ollut
tai käsitetty olevan kristillinen mantere, vaikka väestö kokonaisuudessa ei olekaan tunnistanut kristinuskoa. Mutta juutalaiskristillinen usko on kuitenkin muovannut arvot ja maailmankuvan, ja tämä on nyt ehkä muuttamassa. Entäpä kuinka sinä näet tämän? Mistä tämä tämänhetkinen liikehdintä sitten alun perin oikein johtuu? No on varmasti useita syitä, miksi on tultu tähän uuteen tilanteeseen. Sanotaan viimeisten 70 vuoden aikana syntyvyys on ollut hyvin alhainen Euroopassa ja lisätyövoimalle on suuri kysyntä. Tämä työvoima on enimmäkseen tullut muslimimaista. Samaan aikaan on tapahtunut tämmöinen islaminen herääminen ja radikalisoituminen ja ajatus maailman herruudesta on uudelleen herännyt eloon. Euroopan suuntautuvan muuttoliikkeen taustalla ei siis ole pelkästään taloudellisia päämääriä, toisin sanoen toivo taloudellisesti paremmasta tulevaisuudesta, vaan myös halu levittää islamia luonnollisen kasvun kautta. Täytyy myös muistaa, että tämä on tapahtunut saman aikaan, kun Eurooppa on paljolti maallistunut ja luopunut kristillisestä uskosta. Maallistuminen myötä myös materialismi ja itsekeskeisyys on ottanut vallan, mikä on johtanut siihen, että ajattelemme, ettei meillä ole enää varaa suurin perheisiin tai yleensäkään lapsiin. Tämä tyhjön islamien on nopeasti täyttänyt. Thomas Sandell, voitko nostaa esiin jonkun yksittäisen tapauksen jossakin eurooppalaisessa maassa? Mitä tämä nyt on käytännössä sitten tarkoittanut esimerkiksi kristittyjen piirissä? Tai mitä seurauksia tällaisella liikehdinnällä nyt sitten lähitulevaisuudessa tulee olemaan? No niin kuin mä täällä mainitsin, että on ehkä syntymässä Euroopassa tämmöisiä alueita, missä sharia-laki vallitsee ja sinne ei voi lähteä. Ei siis muslimiväestö ei pääse niin kuin ollenkaan sisään näihin yhteisöön. Ja tiedän esimerkiksi asunut Brysselissä 7 vuotta ja silloin jo 7 vuotta sitten oli tämmöisiä alueita Brysselin keskustassa, minne ei edes poliisi uskonut niin kuin lähteä. Ja tämä tietysti ei ole mitään hyvä kehitys, vaan täytyy olla hyvin varovainen tästä ilmiöstä suhteen. Thomas Sandell, kiitoksia näistä ajatuksista. Toivotamme sinulle oikein mukavaa illan jatkoa. Joo, kiitos. Iman Karaisi, onko mahdollista, että Suomessa joskus on voimassa sharia-laki? Kyllä, jos tällä mennään koko aikaan, että vaan otetaan vastaan ja ollaan niin hyvän ystävällisiä ja autetaan. Toki, jos on hätä, autetaan, mutta sitten kun hätä loppuu, niin se auttaminen loppuu. Esimerkiksi me otettiin paljon pakolaisia Suomessa, joka on muka pakolaisia, niin elää nyt hyvin, sai Suomen kansalaisuutta. Nyt ne käy vapaasti omassa maassaan kääntymässä. Ne vaan käy vierailemassa Iranissa esimerkiksi, tai Syyriassa. Ne oli moka, tulivat pakolaisia Suomen. Valtio on auttanut, antanut starttirahat, kaikki asunnot. Sitten kun ne sai kaikki hyvin täällä, ne lähti omaan kotimaahan takaisin. No miksi sä oot pakolainen? Ymmärrättekö sitä, mitä mä ajan takaa? Pekka Sartola, onko meitä huijattu? No ei meitä varsinaisesti huijattu ole siinä mittakaavassa, että kaikki olisi tällaista, mutta huolestuttavaa tämä on. Ja täytyy tietysti nostaa myöskin tuo ISIS-järjestön merkitys tässä, kun on tehty paljon tutkimuksia Euroopassa asuvien musliminuorten keskuudessa, kuinka he kokevat isiksen, tämä järjestö nyt esille tässä, niin keskimäärin puhutaan jossain 40-80% kannatuksesta siinä merkityksessä, että he kokevat isiksen toimineen aivan oikein. He eivät näe siinä ristiriitaa oman uskontonsa välillä ja ymmärtävät myöskin sen, että he asuvat maassa, jossa islamilainen laki ei ole voimassa, mutta sitä on pikkuhiljaa hyvä tuoda tänne. Eli
jos ajatellaan asiaa kansallisesti, niin kun muutaman kymmenen vuoden kuluttua nämä ihmiset ovat saavuttaneet kansalaisoikeudet, heistä tulee myös äänestäjiä, jolloin poliitikot joutuvat ottamaan heidän mielipiteensä, heidän arvonsa hyvinkin vakavasti, jolloin me ollaan kyllä todella suurten haasteiden edessä. Pysytään hetki Suomessa. Mitä ajattelet meidän tilanteestamme, Varpu Haavisto, suhteessa tähän teemaan, mitä olemme käsitelleet? No Suomessa on tällä hetkellä vielä aika pieni muslimivähemmistö niin kuin verrattuna moniin muihin, vaikkapa Ruotsiin. Ruotsissa on ollut tätä maahanmuuttoa tosi paljon pidempään, Ruotsi on pitänyt ovia auki. Jos me seurataan Ruotsin mallia, niin meillä on se edessä vähän myöhemmin ehkä kuin Ruotsilla. Ruotsin poliisihan julkaisi pari vuotta sitten muistaakseni tämmöisen raportin, jossa he totesivat, että on 55 tämmöistä asuma-aluetta Ruotsissa, jossa ei ole enää niin kuin Ruotsin viranomaisilla, niin kuin, ne ei ole hallinnassa enää. Eli jotenkin näyttäisi, että Euroopan tulevaisuus on mahdollisesti juuri tällä, että syntyy tämmöisiä taskuja, jossa ikään kuin omia gaasoja vähän, voisi sanoa, että Eurooppaan, jossa on islamilaisilla yhteisöllä hallinta, jotka ei ole Euroopan hallinnassa tai paikallisten viranomaisesta hallinnassa, että miten se etenee siitä eteenpäin, sitä on vaikea sanoa. Suomessa on ollut pitkään tiukka maahanmuuttopolitiikka, paljon pitempään kuin monissa muissa maissa. Sen takia täällä ollaan vähän eri tilanteessa. Martti Oires, minkälaisia ajatuksia Thomas Sandellin ajatukset sinussa herättivät? No nämä oli juuri niitä keskeisiä asioita, mitä todellakin tapahtuu. Ja toki tietysti Suomessakin, kun on tullut se 30 000, niin osa on tullut uskoa ja sillä tavalla elämä on muuttunut täydellisesti. Ja niistähän sellaisista voi tulla hyviä lähetystyöntekijää. Tekijöitä sitten näissä maissa, mutta se on aika pieni rooli. Ja sitten sellainen suuri arvoitus on, että me emme tiedä, kuinka paljon siinä on sellaisia niin sanottua potentiaalisia riskejä ihmisiä, joka eräänä päivänä, kun niillä kaikilla on kännykät, niin tulee komennus, nyt täytyy lähteä tekemään jotain radikaalia. Ja mä luulen, että sitä ei kukaan osaa tietää vasta sitten, kun se tulee ulos. Kiitoksia näistä arvioista. Me menemme ohjelmassa eteenpäin ja aivan tuota pikaa ovat vuorossa sitten Israel-uutiset. Ja kuten jo aikaisemmin tämän illan aikana olen todennut, me palaamme tänne studioon Israel-uutisten jälkeen, joten kanavalla kannattaa pysyä. Muistutan myöskin yleisökysymyksistä. Aivan varmaa on, että siellä katsojien sydän alassa on mieltä askarruttavia kysymyksiä, joten soita tuohon ruudussa näkyvään numeroon ja anna meidän tietää, mikä sinun mieltäsi askarruttaa ja keskustelemme siitä sitten hieman myöhemmin tänään panelistien kanssa. Nyt kuitenkin musiikin vuoro ja sitten musiikin jälkeen Israel-uutisiin ja sen jälkeen palaamme takaisin, kuten totesin, studioon keskustelemaan näistä päivän polttavista teemoista. Niska vadun oikisohe.